Tervetuloa takas kanavalle. Tuo 17. päivä kesäkuuta ja kello on 7:45 aamulla ja ollaan tosiaan täällä Äkäsjoen suunnalla. Joki menee tuolla metsän takana. Ollaan vähän kartasta katsottu koskipaikkoja valmiiksi. Ja voidaan itse asiassa pysäyttää tähän. Ollaan just tuossa kosken kohdalla. Joo, pari päivää olisi tarkoitus täällä kalastella nyt. Perhokalastusta harrastaa ja se ihan nätti keli. Täällä ei nyt saada vettä. Lähdetään katsoa mitä joella näkyy. Juu, täällä Äkäsjoella on tosiaan harjukselle välimitta 30-35 senttiä ainoa mitä saa ottaa. Taimen on kokonaan rauhoitettu. Ja kaikki on päästettävä pois ja väkäsettömiä koukkuja käytettävä perhoissa. Hyvin tarkat hyvät säännöt ja meidän joet on tosi huonossa kalakannassa monestakin eri syystä. Samanlaiset säännöt olisi hyvä olla monessa muussakin paikassa. Kohta on kamat laitettu kasaan, niin lähdetään katselemaan miltä tuolla joella näkyy. Kerran täällä aikaisemmin käynyt, mutta silloin oli aika kova syystulva, niin kalastuksesta ei oikein tullut mitään. Toivotaan, että nyt saisi semmosia muutamankaan mittakalan. Hieno lisäkokemus tähän vasta-alakaneeseen perhokalastukseen. Sähkiä riittää. Yllätys, yllätys. Vaihtaa tuohon uusi peruke. Vähän katsellaan noita poroja. Koira ei kyllä lähde perään, mutta se on tämä autotie kuitenkin. Luna, tulepa tänne. Joo, kohta mennään kuule kallaan. Tule. Kyllähän tämä tosi kaunis paikka tämä Äkäsjoki, vaikka tuossa tien lähellä onkin. Todella tämmönen erämaamaisema täällä on sinne. Mikäs tässä? Reppu on täynnä evästä, niin käveleskellä alaspäin. Tosta alkaa koski. Pitkä koski, niin käveleskellään tätä päivää alaspäin ja kalastellaan kosket ja kosken niskat, kosket, loppuliuvut. Käydään näitä suvantoja läpi ja välillä pientä evästä. Kai siinä. Lähdetään kalasta. En kerennytkö vasta perho oikasta tuonne vetteen. En kerennyt edes heittää. Oi. Se on ihan kivan kokoinen harsi. Joku 30 senttiä. Ja hirveästi on noita pintakäänteitä. Katso. Vaihtaisiko uppo perään.
Ja nätti paikka. Se oli pikku. Nyt taas tarttuu vähän niinkö kävellessä. Tuolla näin tuolla suoraan penkasäätöäkin. Isompaa pintamassa. Lähde sinne käydä. Nappas tästä matkalla. Juu, piti tulla tähän penkan päälle. Sen verran syvää reppuselässä, niin kastuu verme. Säikyttää kala. Varovaista syöntiä. On kyllä yrittänyt mutta katso, jos vähän perhokokoa pienentäisi. Onpa ollut tiukassa tänään kala. Aamulla oli vähän purua ja sitten hyytyi ihan täysin syönti. Se alkoi purua. Vähän isompi kuin äsken. Pitkästä aikaa jotakin tapahtuu. Vaikka ei tämäkään iso ole, mutta siis jotakin. Aivan pirteä. Pirteä harri kuitenkin. Haaviolla. Tänne haavissa. Semmonen 25 senttiä. Joo, kyllä tämä päivä alkaa olla paketissa. Kyllä on nyt 5 illalla. Tässä me aloitettiin 8 aikaa. Lähdetään vähän syömään ja juomaan ja lataamaan akkuja.
Hän tossa vähän ajelulla etsii vielä huomisen paikkaa. Huomenta vaan. 18. päivä ja kello on 8:30 aamulla. Uusi päivä, uudet kujet. Olen käymään tässä Piiskatuimalla paikalla. Puerjoki suu kohilla, mutta kokeillaan nyt tämäkin. Jotakin pientä pintaelämää näkyy nyt tässä niskalla. Siima poikki tuossa niskalla. Yksi terävä nykäisy ja se oli siinä. En tiedä pitääkö tässä alkaa vahvempaa tapsia käyttää. Mihin sä oot menossa? Tupa tänne! Tänne nää! Kato, nyt on kalaakin ja sä siellä. Oi hyvänen aika. Mitähän sä homma? Sä säikytät kaikki kalat pois. Voi ku pikkuharra. Lähti pois. Juu. Alkaa tämä Äkäsjoki olla koluttu läpi. Eipä mitään merkittävää. Tänään on 25 lämmintä ja ukkonen on tulossa tuolta selän takaa, että tässä ei varmaan kauhean monta tuntia tänään ehdi edes kalasta. Veitään tätä niin kauan kuin kerkeää. Joo, se pikkusen kauan, jos on ollut viliposemmat kelit, niin olisi ollut vähän parempi. Eilen oli 20 ja tänään 25. Ei ole aivan semmonen paras kalakeli. Mutta näillä mennään. Sinne meni. Joo, kyllä kuulostaa pahasti siltä, että ukkonen on kohta täällä. Tämän päivän kalastus jää aika tyngäksi. Jos se illaksi selkenee. Ei montaa heittoa enää tohon. Harmi sinänsä, mutta eipä tuolle säälle mitään mahaa. Mennään leppäämään ja katsotaan minkälainen keli huomenna, että käydäänkö heittämään tuossa Muonionjoella 2 käyn välineellä vai viedään koko